Niittykasematti. Ja sitten tuolta suomalainen tykistö tuolta Kaarnajoelta ampui tähän sitten. Elikkä ne jäi sitten sinne. Ja nää on tosiaan sitten, tää ei ole sodassa mennyt näin huonoon kuntoon. Nää kaikki linnakkeet piti Neuvostoliiton aikaan sitten sotien jälkeen ne räjähtivät. Mitkä oli vielä sotien jälkeen jäänyt ehjäksi, ne sitten sotien jälkeen räjähtivät. Välirauhan aikana räjäytettiin ihan systemaattisesti. Joo. Nyt tässä näkyy sen räjäytystyön jälki. Niin kyllä. Eli ne ampui just sieltä, mistä minä luin sen pienen pätkän. Karnajoelta. 7 kilometriä tuonne pohjoiseen päin. Eli Talvisota-elokuva on väärässä, ettei siihen mikään tykistöammus ei osunut. Meitä on ollut. Vai? Minun mielestä suomalainen. Niin kun just sanottiin, että ne räjäytettiin vasta sodan jälkeen. Ei, mutta Karnajoen tykistö, kato kun tänne oli päässyt venäläiset miehittäytymään, niin Karnajoen tykistö tuolta ampui tähän näin. 7 kilometrin päästä saatiin tietoa tähän ammuttiin. Sitä juttua, että sitä aseistusta mikä siellä. Eli ne venäläiset miehet, jotka oli tuolla, ne jäi sinne. Elämävoiman hävittävät, mutta Kasematti jäi. Kasematti jäi vielä sille, elämävoima hävisi. Jees, jees. On tää tehty. Tuolta menee ne portaat tuolta pois, sieltä on ollut se käynti. Ampumasuuntahan on ollut tuonne. Ampumasuunta tuonne päin. Tämähän on ollut kaikki ennen ihan aukeeta. Nyt tässä on tää pusikko, mutta tästä on ennen näkynyt Taipaleenjoki laatokkaan näkynyt tästä ihan täysin. Samoin kuin tuo kaikki Terenttilän kangas, niin siihen tuli venäläisten toimestakin satoja tuhansia granaatteja. Eli se piti kyllä huolen siitä, että siinä oli kaikki se. Aukio oli, siinä ei paljon puita ollut. Niin kuin näissä sotavilmeissä olette nähneet. Olis konekiväripesäkö? Tää on konekiväripesäkö, on. Suomalaisten rakentama. Ei talvisodasta ollut tykkipesäkkeitä käytössä muuta kuin noin vuokseen sulkulinnat. Ja niidenkin tykkikalusta oli vanhaa. Merivoimien tykkikalustia. Nordenfeltejä, 57-millisiä Nordenfeltejä ja jotain vanhoja 76-millisiä. Tää se paiva tykkää. En tiedä, minkä tykkipesäkkeen päällikkönä aliluutusti Jorma Haastila oli. Mutta se on nyt niin tukittu ihan kojäytetty. Niin, mutta toi lohkari on jäänyt tuohon päälle vai? Se on se normaali se on katto. Suoja siinä päällä. Niin. Ja se on pysynyt ennallaan vaikka. Se on pysynyt juuri tuossa. Tää on ollut maata täynnä toikin reuna tossa noin. Ja tästä ei ole näkynyt mitään, mutta kun tää suuaukko ja konekiväärin piippu tuolta. Tuo. Pesä. Konekivääri ja 15 miestä. Yksi tähtäin, mitä ne kantaa paukkuja. Kuinka nopeasti semmonen yksi, mikä se on? Onko se lipas vai?